No nyt saa. Ja. Koko laulu. Possu, possu, laulu. Possu, possu, laulu. Ja se jatkuu. Miten se jatkuu? Possu, possu, laulu. Nyt en mä saksa enää. Okei, hyvä. Mutta eikö se mennyt vielä, että possu meni? Mennä. Tässä sun laulaa se loppuun asti. Halua. Ai ei halua. No laula ilman kitaraa. Sähän voit soittaa ilman kitaraa. Passu, passu, laulu. Tuiki, tui, tähtöne. Tuiki, ei nyt läivitä kamelaa. Lauletaan. Tuiki, tähtö. No lauletaan. Ota tää kamera.